niin, seuraavaa blogia taas. Tällä kertaa taas täällä Ruissalossa vähän pyörän kanssa tekemässä sellaista vähän sellaista pyörittelytreeniä. Ja tosiaan lauantaina on se Forssan Suvi-ilta, puolimaraton, mihin on tarkoitus mennä. Ja oikeastaan se ensimmäinen puolikas kun se lähti, niin ihan vitsinä ja kokeiluna. Se meni se 2:10, niin nyt on tarkoitus siis alittaa se 2 tuntia. Ja tää on ollut nyt muutama viikko ehtinyt treenata sen Turku City Runin jälkeen, niin on ollut oikeastaan kivaa vaihtelua. Et vähän kokeilla, että kuinka sitä juoksukuntoa tehdään. Et on paljon pitkiä lenkkejä, mutta sitten myöskin erilaisia vetoja, milloin vähän haettu sitä nopeutta. Ja nyt sitten pitkästä aikaa taas sit vähän pyörän kanssa tekemässä parin tunnin lenkki. Ei niinkään tehoja, vaan sellaista kovavauhtista pyörittelyä ja vähän niin kuin aukoon jalkoihin. Toi juoksu ehkä hiukan jumiin, niin mä uskon, että toi kovilla kierroksilla pyörittely niitä aukoo. Mut sit vielä sellainen sen verran mä sotken tähän blogiin työasioihin, että pari sanaa somesta. Ja välillä tulee erilaista hyvässä ja pahassa semmoista hashtag-naureskelua, että kun mä päivittelen paljon. Mä käytän Facebookia, Instagramia, Twitteriä, minkä parissa mä myöskin teen töitä ja hankin leipäni. Niin miten niistä hyötyy tällaiseen? Niin mun mielestä aika monellakin tapaa. Et esimerkkinä, ensinnäkin tää koko TS-blogi juttu, minkä takia mä tähän lähdin, tämmöiset on mun mielestä mielenkiintoisia. Mun mielestä on mielenkiintoisia silleen stalkata ihmisiä ja seurata, että mitä ne tekee. Siitä on pari puolta, siitä saa sekä vinkkejä että myöskin motivaatioita. Sitten kun on niitä hetkiä, että ei aina niin huvita, sitten sä sohvalla horit aamukahvia ja tsekkaat, kun Instagramissa on muiden päivityksiä ja kesäkondiskuvia, niin jos siitä saa sit jonkunlaisen pienen lisäboostin, niin ei sitä ainakaan mitään haittaa ole. Ja miksei saman tien nuo kaikki kesän tapahtumat, niin yleensä ne, mistä ne ensimmäiseksi niistä löytää, niin on toki Twitteri on hyvä tiedonhaku ja tulosten haku ja sitten Facebook ihan omat juttunsa. Mutta mä laitan noi mun omat somet, noi linkit tohon alas, niin seuratkaa kuka tykkää. Ja sit vielä sellainen, mikä taas tavallaan liittyy asiaan, että aikanaan kun jumpattiin ja urheiltiin, niin ei ollut minkäänlaisia älypuhelimia eikä välineitä, mutta silti pystyttiin tehdä ja pystytään edelleen. Mutta yksi mikä on mulle tosi tärkeä töissä, työmatkoilla, salilla, pyöräillessä, niin mulla oikeastaan musiikki on vahvasti läsnä joka paikassa. Ja samaten toi Forssa, niin mä käpistelin sinne semmosen soittolistan. Se nyt on vähän yli pitkä, että mä voin heitellä biisejä sen mukaan, että mikä on fiilis, että tarviiko vauhtia vai tarviiko fiilistellä vai tarviiko saada sellaista NS-apinaraivoa irti, niin mä laitan senkin linkin vielä sen mun Spotify-soittolista. Ja sit mun mielestä olisi toki mielenkiintoinen, mä edelleen haastaa ihmisiä kommentoimaan, että laittakaa nyt sit vaikka niitä omia sometilejä, omia soittolistoja, että semmoista tervettä keskustelua niistä. Ja sitten edelleen se, että nyt on Forssan jälkeen toki nyt juoksu jää hiukan vähemmälle. Et nyt tarvii alkaa tosissaan tamppaamaan sitä elokuun jämille sitä pyöräkuntoa, niin edelleen haastevoimasta nyt alkaa olla kohtuuhienot kelit kelloon katsomatta, niin niitä aikaisia aamulenkkejä edelleenkin lenkkiseura kelpaa. Ja mä en ole ammattilainen eikä sen seuralaisen tarjolla ammattilainen, pyöräilyammattilainen. Jokainen mennään sen kunnon mukaan aina, että kaikilla on kivaa. Mutta näillä mennään ja ennen Forssaa vielä lyhyt rapsa ja sitten heti sen kisan jälkeen, että mikä on fiilis, että kuinka meni. Ei mitään. Loistavaa treeniviikkoa.